Skinninä sitä oikeastaan tykkäsi enemmän stadista, sitä ei osannut arvostaa sitä landea, koska, niin kuin, koska siellä ei ensinnäkään ollut sähköä. Ja aikuisempana sitten tuo luontosuhde on syventynyt niin kuin shamanismiharrastusten kautta. Se on jännää, että iso osa karhun lempinimistä on kiertoilmaisuja, ettei, niin kuin, ettei vaan vahingossakaan kutsuisi sitä luokseen. On sitä pelätty, mutta on sitä niin kuin kunnioitettukin. On toi niin kuin mahtavin otus, mitä meidän mettissä on. Ja siis se on ihan ymmärrettävää, että se on herättänyt pelkoa ja kunnioitusta. Hirven mä oon nähnyt aika läheltä mettässä, mutta niin kuin karhu ei ole tullut vastaan. Sinänsä varmaan ihan hyvä niin.